Nyt saavumme Power Parkkiin. Ensimmäisenä tulee vastaan lentokone. Koska miksei? Toivottavasti tää on se hotelli, mihin mun piti tulla. Aika erikoinen paikka. Taidan mä täällä olla yksin, jos ei noita tyyppejä lasketa tuolla ylhäällä. Astutaan huoneeseen. Parvekkeelta näkyy joku himputin rallirata. No mutta oikein hyvää päivää katsojat. Mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan videota, jossa mä oon Power Parkissa. Kattokaa, tossa menee tommonen laite. En muuten varmana uskalla mennä. Hyi että. Mä oon täällä Power Parkissa vetämässä muutaman meet and greetin ja kummitärryn kanssa hengailemassa. Ja mä kuulin, että täällä on semmonen laite kuin Junkeri, joka on... Mikä se oli? Pohjoismaiden joku hurjimmista? Niin siis kyseessä on Pohjois-Euroopan hurjin laite. Se kiihtyy 0-100 kilometriin alle 2 sekunnissa. Ja mun olisi nyt tarkoitus mennä kokeilemaan sitä laitetta. Se on ehdottomasti kaikista hurjin laite, missä mä oon koskaan ollut. Sielläkin menee joku. Siinä on Junkeri. Ja tonne kyytiin mun pitäisi mennä. Ei herra jestas, mitä tuolla tapahtuu? Kattokaa kuin korkealle toi menee ja pää alaspäin, pää ylöspäin, pää sivuttain. Pää irti. No ei sentään. No joo, käydään kokeilemaan. Kattokaa, tuolla on ankanpoikasia. Voi ku sepöjä. Nyt on kuulkas. Älkää huutako, mä yritän puhua. Vitsi, toi on hullu. Kattokaa nyt. Mut tosiaan, sanotaan ehkä 5 vuotta sitten mä en uskaltanut mennä mihinkään laitteeseen, joka meni yhtään kovempaa kuin se Linnanmäen possujuna. Mutta nykyään kun mä oon tämmönen hurjapää, niin onhan tää nyt pakko lähteä testaa. Joten, mä jätän nyt kameran tänne kuvaajalle ja mä menen tohon laitteeseen ja katsotaan mitä tapahtuu. Mulla on kuitenkin mikrofoni mukana, niin te kuulette mun fiiliksiä sitten sieltä kyydistä. Päästäänkö me saman tien seuraavaan lastiin? Joo. Jee. Oi jumpe, oi jumpe. No niin, mä menen vaikka tähän istumaan sitten. Sitten ollaan valmiita. Toivottavasti kamera kuvaa, ettei tarvitse toista kertaa. Oi herran pieksut. Tää menee lujaa, okei, kiitos. Kiitos, Infor! Mitä? Ihmettä? Kädet ylös, miksi? Mä mieluummin pidän kiinni! Ihan kuin ois Miklun kyydissä autossa! Mä oon ihan jännittynyt! Ai nyt tulee tunneli! Kädet, Roni! Kädet! Jaa, stoppi! Terkkuja äitille. Oliks mä ainoa kuka huusi? Oli. Noni, taas kerran. Voiko mennä uudestaan? Okei, no mennään saman tien uudestaan. No niin, ja sit taas mennään. Oletteko tulee poliiseja, kun pitää laittaa kädet ylös? Ja nollasta 100! Miten toi menee noin nopeesti? Hei, mä näen mun kodin! Ei tunnu missään, ihan kuin ois sunnuntai-ajelu. Pitikin syödä jälkkäri! Nyt on Junkeri testattu. Herran jästä, siis oikeesti oli kaikista hurjin laite, missä mä oon koskaan ollut.
pähäleisräkää nenästä. Mä olin kyllä ainoa kuka huus. Mä en tiedä mikä näillä ihmisillä täällä on ongelmana, kun ne ei huuda. Roni, laita kädet ylös! Noin varmana laita! Käydään katsoa joku toinen laite. Seuraavana on vuorossa puuvuoristorata. No niin, sitten mennään. Pinkkivaunu! Skyskyn! Missä kameramies on? Aatua! Hei hei! Mä dämpäsin kameralle. Se on coolia nuorison mielestä. Oi ei, nyt tulee alamäki. Vähän kuin mun Tube-kanava. Alkaa vähitellen riittää! Ja matka jatkuu seuraavaksi Joyride. Sinne mä saan ottaa tän GoPro myös mukaan, niin mä pystyn kuvaamaan itteeni ja mun reaktioita ja minkälaista siellä on. Tää ei oo varmaan niin hurja, mut kyllä mä silti huudan. Anteeksi valmiiksi. Ja etupenkki totta kai. Meidän rohkeiden paikka. Anteeksi hirveästi, jos mä huudan. Ei haittaa. Okei, ei haittaa, hyvä. Nyt lähtee Joyride. Ensimmäinen huvipuistolaite Power Parkissa. Ei vitsi, tää menee lujaa! Apua! Huhu! Jee! Huhu! Tää! Tää aika jyrkkä täällä on. Jaksaa, jaksaa! Kaasua, kaasua! Ylläri, kun mä oon kyydissä, niin tää ei jaksa nostaa meitä ylös. Eikä. Nyt tulee taas tää hetki, kun tää kallistuu eteenpäin ja sit tää lähtee hirveen lujaa. On tää tubettaminen joskus rankkaa, kun pitää mennä näillä huvipuistolaitteilla. No niin, sit taas mennään. Ja seuraava laite on ton näköinen. Typhoon on sen nimi. Typhoon, kai sit englanniksi. En tiedä minkälainen toi on, niin mennään testaa. Mulla ei oo kohtena ääntä, siis niinku oikeesti. No onneksi mä en puhu työkseni, niin sillä ei ole niin merkitystä. Tää mun penkki on ihan märkä. No ihan sama. Oi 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 oi. Nyt on kuulkaas katsojat niin sanotusti alushousut läpimärät. Ai tää on hurjempi kuin X. No ainakin joku ainakin sanoo niin. Jotku ainakin sanoo. Ite mä en tiedä, mä oon kerran ollut X. Kaasu pohjaa, no niin. Saadat. 24 tuntia fidget spinnerinä. Oh my god, okei, nyt tää menee lujaa! Äiti! Äiti! Te sanoitte, että ei mene pääalaspäin, te huijasitte. Mä en luota teihin enää koskaan. Ei vitsi. Siis mulle sanottiin, ettei tos mene pää alaspäin. Tos meni pää alaspäin. Mut oli aika jees. Sulla voi olla vähän ilkeä tultava, kun sulla on niin pitkäsi jalat. Mä oon tottunut ilkeisiin joltaviin. Pituuteni takia. Anteeksi valmiiksi tosi paljon, mä kiljun sit hirveesti. Eikä haittaa. Ei haittaa, okei, okay, hyvä. Onks sä käynyt tässä vielä? Mitä tässä tapahtuu? Tää voi sattua sitten, että kannattaa olla sillä lailla. Sattuu! Niin mä pidän kädet kylkilytti suojana tässä. It was at this moment that he knew. He f***ed up. Ei tää nyt näytä niin hirveen pahalta. No tää nyt järii tässä ja menee vähän silmät kiinni, niin se on jännää. Oi. Se on pelottavaa. Voi ei, nyt tää pyörii. Voi, nyt me pyörii tää. Tää voi mennä sit takaperin alas. Oikeesti? Joo, se on hauska. Hauskaa? Meillä on eri käsitys hauskasta. Joo, nää käännökset on kyllä aika tiukkoja. Ja takaa! Ja karset, kun ei tiedä mitä takaa tulee! Ja taas takaperin. Mitä? No MP-laitteesta. Hyvä, mutta erittäin ison lounaan jälkeen ei ehkä kaikista paras vaihtoehto. Ja vielä viimeisenä laitteena mä ajattelin käydä tuossa boosterissa, joka on tuossa mun vieressä.
Toi ei näytä niin pahalta. Okei, menee se korkealle, mutta en mä pelkää korkeita paikkoja. En muuten varmana uskalla mennä. Hyi että. Onks tää paha laite? Ei tämä nyt erityisesti. Joo. Mulla ei oo harmainta aavistusta, että mitä tää laite oikein tekee. Eiköhän se kohta selviä. Okei, lattia lähtee pois. Vauhti ei ainakaan ole päätä huimaava. Okei, te alatte näyttää aika pieneltä. Nää on korkeammalla kuin toi... Mikä toi on? Maailmanympyrä. Joo, mitä? Siis... Tääkö muka ei oo paha? Please jarru toimikaa, please jarru toimikaa. A whole new world! Mitä? Tää pyörähti ympäri. Mitä? Tää menee ihan sairaan lujaa. Hei. Se tunne, kun oot 100 metrin korkeudessa jalat alaspäin. Ei silloin voi kysyä mitään muuta kuin sitä, että mitä on elämä. Tää oli kyllä ehkä paras tähän mennessä. Mun lemppari. Nyt on käyty testaa powerparkia. Oli kyllä harvinaisen hauska päivä. Sinänsä sääli, että satoi, mut samaan aikaan oli kiva, ettei tarvinnut hirveästi jonottaa, niin pääsi testaa kaikki laitteet tosi nopeasti. On tää kyllä todella outoa, että täällä keskellä ei mitään, yhtäkkiä on vaan tämmönen huvipuistopaikka. Löytyy myös sisäkarttingrata ja tuollakin on karttingrata ja vaikka mitä. Täällä niinku keskellä ei mitään. Tunti tässä nyt on aikaa ja sitten lähdetään kohti Helsinkiä taas. Pitkästä aikaa. Joo, kun mä palasin kotiin, mä olin niin väsynyt, että mä en jaksanut enää kuvaa mitään lopetusta tälle videolle, joten painakaa tykkäystä, jos haluatte lisää huvipuistovideoita. Mun nimi on Roni Vak, me nähdään seuraavassa videossa. Se on Moikkelis, moi!